vajaa 2000 kappaletta tänne tänä keväänä. Niitä ei ole tänä vuonna sirutettu kustannussyistä. Ja taimenta on istutettu 3-vuotiaasta. Aika iso määrä taas. No sitten on kuhaa on istutettu tuonne pohjoissuonteelle päin. Ja tuohon myös tuohon Karttuulahelle jonkin verran, missä minä asustelen. Ja tiikaa on istutettu. Tämäkin aika isoja määriä, niin sehän onkin nyt se hyvin. Ihmiset saaneet sitä, että se tuntuu, että se menestyy täällä hyvin ja kasvaa hyvin. Vielä niistä risteytyslohista, niin viime talvena saatiin Tolvaslahden laijalta niin 8 kiloa 130 grammanen lohi, mikä oli istutettu 2020 toukokuussa ja se oli painanut 100 grammaa. Että aika huima on kasvunopeus. Jostain syystä se meni vielä läpitekin, niin sielläkin oli pompa kysymyksenä just tämä ikä. Eli kyllä se on laissa aivan yksiselitteisesti, että täytyy olla täyttänyt 65 vuotta, niin sen jälkeen olet vapaa. Ehkä mä nostan tuolta. Kukaan ei lähde pois ennen kuin on työtä. Apua. Joo, tämä on vähän maisemia. Meitä on ruvennut häviämään niin metästettävä riista, metsälinnut, vesilinnut ja sitten on ruvennut kärsimään tämä muu normaali luonto, eli nämä pienemmät nisäkkäät ja linnut. Et se on harmi homma. Ja on koitettu nyt tehostaa sitten tätä pienpetojen pyyntiä näillä erilaisilla loukkuilla. Ja nyt minkki ja supikoira, kun siitä tuli se haitallinen laji ja vieraslaji, niin sehän ei enää tarvitse mitään metästyskorttia, vaan sitä saa metästää sitten jokainen, kunhan nyt pikkasen koittaa noudattaa näitä säädöksiä, eli riistahoitomaksua ei enää tarvitse maksaa. Ja sillähän se toimisi kaiken parhaiten, kun saataisiin näitä pienpedon pyytäjiä tuonne kesäasunnoille ja kesämökeille, että sitä kautta runsastus tuo pyytä. Loukkuja on monenmoisia, niitä on helppo tehdä ja meillä RHY:ssäkin on loukkuja, niitä saa lainaksi, jos kukaan niitä on.
Tässä mulla on näitä itse tehtyä keinulautaloukkua. Sitten siinä on valmiiksi ostettua loukkua. Elävänä pyytäviä loukkujahan nämä on nämä kolme tässä. Ja näiden kanssa pitää muistaa semmoinen sääntö, että elävänä pyytävä loukku pitää kokea kertavuoroa. Ja se pitäisi sitten pyrkiä lopettamaan kivuttomasti. Ja siinähän se tietenkin tulee matkaan sitten, että jos sulla ei ole sitä metästyskorttia, riistahoitomaksua maksettu ja sitä kautta tätä ampuma-asetta, niin sitten se lopettaminen käy vähän vaikeaksi, mutta etukäteen vähän selvittää, missä sattuu olemaan metästäjiä, niin hyö innolla kyllä tulevat sitä alkaa. Voi, kaunis aamunkoi, veen pinta, silkin kimallus, ja suoteella jo kuikan laulu soi. Mies työkseen verkoin pyytää, usein saaliinkin hän saa, mutta nyt kalaa ilman jää. Kuikan nauru yliveen, saalin sai, ei verkoin, vaan muutoin taitaen. Mies hatun nostaa ja hymyilee, lintu taitavampi on. Hän arvelee, kuin kyntöauran jäljen jättää venho veteen. Suonteen pintaan kiiltävään niin pehmoiseen. Nyt hiekkarannan kupeeseen tuo venho rantautuu kalliolle, itsensä mies oikaisee. Kuikan nauru ylimeen sali sai, ei verkoin, vaan muutoin taitaen. Mies hatun nostaa ja hymyilee, lintu taitavampi on. Hän arvelee, on suonteen Suomen puhtain järvi jälkeen Inarin. Ja liekkö vielä melkein kalaisin. Vee kirkkautta saaristossa suonteen ihailen. Oi kiitos, kun vie voin nähdä sen. Kuikan naurut yli veen sali sai. Mies hatun nostaa ja hymyilee, lintu taitavampi on.